Hienoja salomaita nämä. Majavat on joskus aikanaan nostanut veden pintaa täällä niin paljon, että mäntymetsää on jäänyt veden alle tuolta järven rannoilta aika paljonkin. Ja nyt ne puut seisoo semmosena hienona harmaana kelometsänä tuolla. Mennään tuohon yhteen niemenkärkeen, laitetaan sinne tarppilaavu, tulet siihen eteen, tehdään tulilla ruokaa. Vois kokeilla, saisiko ongella kalaa järvestä ja sellaista perusmeininkiä. Ja viivytään siinä yön yli ja vietetään 1 vuorokausi näissä hienoissa maisemissa täällä. Tervetuloa mukaan reissuun! Tänään on myrskyn jälkeinen päivä. Viime yönä on ollut kovia tuulia ja kovia sateita. Vielä on vähän tämmöistä tuulen puuskaista täällä, mutta ilmat on niinku rauhoittumaan päin. Olisi ollut toisaalta ihan hauska tulla niinku myrskyäkin katsomaan, mutta kun se oli keskellä yötä, niin ei me siitä oltaisi paljon nähty kumminkaan. Oletko ajatellut koskaan, että sanaan Suomi sisältyy sana suo, eikä se välttämättä ole ihan pelkkää sattumaa. Sen takia täällä saappaat on aika kova sana, vaikka olisi tietysti paljon kivempi käyttää jotain tosi trendikkäitä retkeilyjalkineita. Ai, täällähän olisi vanha tulipaikka. Siitä onkin vierähtänyt tovi, kun tässä on ollut nuotio. Sammaleet kasvaa paksulti. Tuolla näkyisi se mun ajattelema leiripaikka. Ja tuolta jostain sinne toivottavasti pääsee. Ei se nyt oikeastaan ole niemenkärki, niin kuin mä sanoin aikaisemmin. Sehän on tommonen niin kuin metsäsaareke järvellä ja suolla. Taitaa olla vähän hankala kulku tonne. Ei se näytä kummoselta, mutta siinä on paljon vettä mättäiden välissä ja pehmeämpi maa kuin mitä tuolla aikaisemmin. Että ei oikein pysty astumaan kunnolla samalla tavalla kuin tuolla aikaisemmin. Ja viime yönähän on tullut siis kaatamalla vettä, niin se on nostanut täällä veden pintaa varmasti aika lailla ihan nyt hiljattain vielä. Voisihan sitä tietysti mennä niin kuin old school tyylillä, että ottaisi kengät kokonaan pois ja housut ja kahlaisi tosta, mutta en tiedä onko ihan niin paljon intoa. Se oli aika symppis se nuotiopaikka tuossa aikaisemmassa saarekkeessa. Jonkun vene tuolla. Meinasin käydä siinä, mutta tässäkin on niin vetistä matkalla, että ihan hilkulla, että riittääkö saappaat. Siellä näkyy tämän alueen maisemoinnista vastaavien majavien pesä. Tai ainakin toinen niistä tuolla toisessa päässä järveä on myöskin. Joo, eiköhän tää jutun juoni ala tässä hahmottua, eli tässä olisi tulipaikka ja laavu tulee johonkin sitten tähän lähettyville. Veden ottaminen on hankalaa, koska eihän tonne pääse lähellekään nyt niin kuin veden rajaa, kun on niin pehmeitä toi maasto. Yksi vaihtoehto on laittaa juomapullo kepin päähän ja ottaa sillä jostain, mutta täytyy katsoa
mikä paikka löytyy. Mä otin onneksi semmosen vedenkantopussin mukaan, että mun ei tarvitse päästä veden äärelle kuin kerran, niin mä voin ottaa 10 litraa jopa vettä sitten kerralla sieltä, niin se auttaa tässä hommassa kyllä ihan mukavasti. Joo, tässä olisi hyvä ruveta rauhoittua paikalleen senkin takia, että täällä on hirvikärpäsiä aivan julmetun paljon. Ja tossa kun mä liikun tuossa suolla tarvon siinä ja hikoilen reppuselässä, niin mä houkuttelen aina vaan uuden parven niitä kimppuuni. Että tässä kun vähän asettuu ja hiki vähän laskee ja sillä lailla, niin mulla on edes teoreettinen mahdollisuus niin kuin päästä niistä eroon hetkeksi. Joo, kyllä se tosta lätäköstä saadaan se vesi. Se on tommonen niinku pieni erillislampi järvestä, että se on niinku suossa tommonen lätäkkö. Se ei ole suoraan yhteydessä järveen, että ei välttämättä mikään optimaalisin niinku vedenottopaikka sen puolesta, mutta mä keitän kumminkin se veden ja oon mä nyt juonut vaikka minkälaisista lätäköistä vuosien varrella. Joo, hyvä. Nyt on vettä ja tulipaikka. Tarppia en viitti vielä laittaa, kun tässä tuulee välillä jonkun verran, että jos kipunat kumminkin sitten lentää tarppiin tai jotakin tämmöstä, niin mä tässä vielä vähän niin kuin kattelen, että miten tää tuulen suunta ja voimakkuus tässä kehittyy. Ja mikäs täällä aurinkoinen ilta, on lämmintä ja kaikkea. Hirvikärpäsiäkin on paljon vähemmän nyt, kun mä oon tässä niin kuin asettunut aloilleni enkä hikoile koko aikaa niin paljon, enkä houkuttele niitä. Kai sitä voisi tulet laittaa sitten. Kahvia pitää ainakin saada. Ja ruokaa sitten jonkun ajan päästä.
Tässä puussa tuoksuu pihka jonkun verran, mutta onkohan tarpeeksi, että lähtisi tuolla kipinätikulla? Se täytyy testata. Ihan hyvinhän se lähti. Mutta tuuli on tosi levoton. Se on kääntynyt ainakin niin kuin 3 eri suuntaan tässä, että voi olla, ettei saa makuupaikkaa ihan tähän nuotion viereen nyt kyllä tällä kertaa. Ai että. Kyllä nyt kelpaa ja kohta on kahvia, niin sit kelpaa vielä paremmin. Tää on muuten varmasti aika hyvä yöpaikka, kun tää on tämmönen metsäsaareke niin kuin suon ja järven ympäröimänä, niin valo viipyy varmasti paljon pidempään tässä tällä paikalla kuin että mitä niin kuin ihan tuolla metsän suojissa. Ja päivä alkaakin mennä tässä mailleen, että 7:30 on auringonlasku ja tunti siitä eteenpäin, niin sit on tietysti pimeä. Ja taivas on vielä vaalea niin kuin mukavan pitkälle yöhön, että ollaan niin kuin syyskuun puolivälissä nyt. Ja sillä tavalla tulenteko alkaa olla aika huoletonta, että maa on märkä kuin pesusieni ja eipä täällä oikein niin kuin vahingossa mitään saa syttymään kyllä enää tähän aikaan vuodesta ja sillä tavalla. Aika tummia pilviä vyöryttää tuonne taivaalle. Saas nähdä, pysyykö poutasena vai tuleeko vettä. Laitoin muutaman perunan sinne kattilaan ja sitten mä teen semmosen pekonikermakastikkeen. Mä ajattelin, että jos olisi löytynyt suppilovahveroita matkan varrelta, niin olisi voinut laittaa niitä siihen kastikkeeseen, mutta ei sattunut semmosia kohdalle tossa.
Täällähän alkaa olla ihan pimeätä jo. Alkaa myös olla ruoka-aika, nimittäin tehdään se kastike. Voita pannuun. Ei nyt kauheasti, koska pekonia laitetaan tohon ja se on niin rasvasta, mutta vähäsen toi paistaminen aina tarvii rasvaa erikseen. Joo, yksi pieni sipuli tosiaan tohon ja sitten pekonit vaan jonkunmoisiksi palasiksi sinne sekaan. Noin. Sitten vaan ruokakermaa, kun noi jutut on paistettu. Tää on tämmöstä pippuri maustettua ruokakermaa tää. Joo, siinäpä se. Sitten vähän perunaa vaan kaveriksi siihen. Tää on kyllä tosi energiatiheetä ja rasvasta ruokaa ja suolasta, että on syytäkin rämpiä suolaa, jos tämmösiä aikoo syödä. No joo, kyllä toimii.
Joo, se olisi nukkumaan menoa aikaa. Oli ihan lupaavasti revontulitoimintaa taivaalla tuossa äskettäin, mutta sitten meni taivas pilveen aika nopeasti, että harmi. Oli tosi kirkas tähtitaivas siinä jonkun aikaa ja näytti ihan lupaavalta kyllä revontulten suhteen. Se jäi sinne pilvipeitteen taakse sitten se ilmiö. Joo, mulla on ihan kohtalainen makuupaikka tässä, että mä en ole mikään maailman paras niin kuin makuupaikkojen löytäjä, kun mä oon niin kuin riippumattoilija ollut niin pitkään. Välillä tosi huonoja niin kuin makuupaikkoja, mutta tää vaikuttaa kyllä ihan hyvältä. Eiköhän tässä nuku ihan kohtalaisesti yön yli. Hyvää yötä. Mä nousin 7 vähän kesken unien. Jostain vielä löytyi muutama hyttynen, jotka valvotti mua, kun ei ollut mitään hyttysverkkoa käytössä. Pitkin yötä oli sadellut vettä ja aamukin oli tihkusateinen. Tuntui kyllä hyvältä istua tulien vieressä ja seurata päivän valkenemista siinä kaikessa rauhassa. Tulispa jo pian ensimmäiset yöpakkaset, niin noi hirvikärpäset vähenis huomattavasti. Vaikka kai niilläkin joku tehtävä tässä niin kuin luonnon kokonaisuudessa on, että ei pitäisi ajatella mitään elävää olentoa niin kuin sillä pelkästään riasana. Mut joo, tää on ollut ihan hauska reissu. Oli mukava viettää yö ulkona ja tää on jännä maasto. Jotenkin omanlaisensa fiilis tämmöisessä niin kuin pystyyn kuolleessa metsässä ja näin. Mutta mä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!